jatkaa lopussa kysymyksiä ja varmaankin saa välissä ja sitten myöskin muuta. Arvoisa rouva rehtori, hyvät naiset ja herrat, on opettajana, maanpuolustuskorkeakoulun opettajana ja strategiapääopettajana tosi mukava olla teidän kanssa täällä perjantaina. Ei tietenkään vähiten sen takia, että pääsi jumalattomia lumivuoria karkuun Helsingistä tänne Kajaaniin, vaan ylipäätään se, että yksi asia, mikä opettaja sieluelämää aina elähdyttää, on se, että löytää uusia oppilaita kuuntelemaan ja argumentoimaan vastaan ja puolesta niitä väittämiä, mitä opettaja esittää. Ja näillä sanoilla tarkoitan sitä, että jos teille tulee alustuksen aikana halu esittää kysymys tai olla eri mieltä jostain asiasta, minkä teidän kanssa puhun, niin toivotan teidät tervetulleeksi näin tekemään, koska interaktiivisuus on myöskin tosielämässä tärkeä juttu, ei pelkästään tietokone maailmassa. Tämän alustuksen aiheena on mulla globaalin uhkakuvan muuttuminen. En aio käyttää siinä kovin paljon aikaa uniformun mukaisiin asioihin, eli sotilaallisiin uhkakuviin, mutta näistä puhun. Mutta tämä uniformu on pakko teille selittää, kun te olette sisämaan kansalaisia. Tämä on laivaston uniformu ja arvomerkit on niin sanotut komentajan arvomerkit. Ja ne maavoimissa ja teille tutussa Kainuun prikaatissa olisi sama kuin everstiluutnantti. Komentajan ja everstiluutnantin erottaa vain siitä, että komentaja on hiukan komeampi ja hiukan älykkäämpi. Mutta muuten ne aika lailla sama juttu. Eli tämä, että tiedätte, että mitä on. Ja missään tapauksessa uniformua ei pidä pelästyä, vaikka suomalaiset kuulemma on uniformuille kunnioittavaa kansa. Silloin kun teette vielä oikeastaan, jos olittekin jo syntynyt, mutta ette vielä kovin vankasti hahmottanut maailmanpolitiikkaa, mutta silloin kun minä olin nuori ja teidän opettajat olivat nuoria, niin maailma näiden uhkakuvien suhteen täällä Länsi-Euroopassa oli paljon helpompaa. Kuviteltiin, että se suurin uhka, mikä kansainvälisellä tasolla on, niin voisi olla sotilaallinen yhteenotto Euroopassa Naton ja Varsovan liiton välillä, eli käytännössä Yhdysvaltojen ja Neuvostoliiton ja näiden tukijoiden välillä, ja se pahimmillaan huipentuisi ydinsotaan, puhuttiin kolmannen maailmansodan mahdollisuudesta, ja vielä 1980-luvun puolessa välissä kylmät tuulet vihelsi pitkin Eurooppaa, ja Länsi-Euroopassa pelättiin, että Varsovan liiton panssarivaunut tulevat ja jyräävät meidät, ja taas Varsovan liiton puolella ja Neuvostoliitossa pelättiin, että Naton ydinaseet tulevat ja iskevät meitä vastaan. Ja tämän kansainvälisen turvallisuuden, sotilaallisen kovan turvallisuuden ympärille me rakennettiin meidän maailmankuvaa. Ja tämä vieläkin on henkisesti läsnä meidän jokaisen vanhemman ihmisen ajatuksessa. Teidän ajatuksessa tämä ei onneksi enää ole, koska te olette jo sitä ikäluokkaa, joka mielestä Euroopan unionin jäsenyys on luonnollinen ja päivänselvä juttu, ja kun te tästä opinahjosta joskus valmistutte, olette käynyt opinnot loppuun, niin te suuntaatte kenties Eurooppaan, Yhdysvaltoihin, Australiaan, Venäjälle, Kiinaan, tekemään sitä työtä, mitä te haluatte tehdä itsenne ja perheenne hyväksi, mutta tällainen ei maailma ollut vielä muutama hassu vuosi sitten. Ja meillä vanhemmilla vaan kestää, ennen kuin me karistetaan se pois tuolta takaraivosta. Mutta samalla kun tämä sotilaallinen jännitys alkoi hävitä, niin tuntuu siltä, että turvattomuuden tunne kuitenkin ihmisillä on lisääntynyt. Ja tämä johtuu oikeastaan siitä, että me ei oikein tiedetä, että mikä meitä uhkaa nyt ja tulevaisuudessa. Onko se joku teknoarmeijan hyökkäys, onko se Iranin presidentti ydinasehaikailuineen, onko se Venäjän pääministerin kova retoriikka, onko se mahdollisesti joku ääriajattelija ja Taliban jossain Afganistanin vuoristossa tai sitten joku ilkeä pöpö, joka tulee ja aiheuttaa suunnattomia menetyksiä ihmiskunnan. Tämä keskustelu on helppoa niin kuin mä puhun teidän kanssa kahden kesken ja kysyn, että no mikä sinua uhkaa, niin se on aika helppoa uhkaa huono koulumenestys tai perheen työttömyys, sairaus, toimeentulo. Kaikki tällaiset, jotka koskettaa meitä, niin ne on helppo luetella. Voidaan olla yhtä mieltä siitä, että kun te lähdette tänään pois täältä koulusta, on liukasta ulkona, niin teitä uhkaa liukastuminen. Ja te voitte kaatua ja murtaa nilkkanne. Te olette nuoria ihmisiä, te toivutte nopeasti. Vanhalle ihmiselle se voi olla kohtalokassa kaatuminen. Eli tämä uhka myöskin sen aste vaihtuu iän myötä. Mutta sitten kun mennään kansalliselle tasolle, tulee ongelmia. Suomalaisia. Mikä Suomea uhkaa?
No taloushan nyt tietysti pikkusen näyttää olevan retuperällä. Sitä pitää korjata, mutta me voidaan yhteisvoimin se tehdä, mutta mikä muu. Ja silloin tullaankin siihen politiikkaan. Eli jokainen uhan torjunta ja ennaltaehkäisy maksaa rahaa. Se maksaa meidän jokaisen veronmaksajan senttejä ja euroja. Ja jos poliisi sanoo, että uhka on järjestäytynyt rikollisuus, puolustusvoimat sanoo, että uhka on mahdollisesti jonkun toisen valtion ilkeämielinen hyökkäys Suomeen. Opetusministeriö sanoo, että uhka on se, että teidän kaltaisista nuorista opiskelijoista ei tulekaan niin hyviä kuin edellisistä tuli, koska teille ei ole tarpeeksi kaiken näköisiä aineita, mitä tarvitaan, ja kielitaito, rapistoa, matemaattiset puolet on laiminlyöty, taideaineita ei heitä ollenkaan tehdä, liikuntaa ei ole. Ja kaikki sanoo, että näistä uhista me pystytään pääsemään eroon, kun annatte meille rahaa. Siinähän se sitten onkin, että kuinka se raha jaetaan. Joten tulee poliittisia uhkapäätöksiä, mikä meitä uhkaa. No Suomi vielä selviää tästä, mutta miettikääpä sitten, kun Euroopan unionin jäsenvaltiot kokoontuvat saman pöydän ääreen miettimään, että mikäpä uhkaa Eurooppaa. Ja YK:ssa mennään ja kysytään, mikäpä uhkaa maailmaa. Yhtäkkiä siellä on 194 tai 3 valtiota sanomassa, mikä on kenenkin uhkakuva. Ei siitä tule yksimielisyyttä. Me emme pääse yksimielisyyteen siitä, että mikä on meidän uhkamme, mitä ylemmäksi tasoille mennään. Niistä tulee hyvin pyöreitä, pehmeitä, ylimalkaisia, niistä tulee poliittisia, niistä uhista. Ainoastaan henkilökohtaiset uhat me voidaan aika selkeästi sanoa. No, tässä alustuksessa minun on pakko käsitellä pikkusen jo virkanikin puolesta sotilaallista uhkaa, mutta tiedätkö, tämä on itse asiassa tämä on teille ihan hirvittävän hyvä asia. Silloin kun te synnyitte suurin osa tuossa 1990-luvun, no jossain vaiheessa 1990-lukua epäilemättä, niin silloin tapahtui maailmassa oikein myönteinen käänne, joka tarkoitti sitä, että aseelliset selkkaukset, niiden määrä alkoi laskea. Valtiot ei enää sotinut keskenään. Sota alkoi hävitä periaatteessa, valtioiden välinen sota. Oli valtioiden sisäisiä sotia ja niin sanottuja etnisiä sotia, mutta valtioiden väliset sodat on onneksi aika lailla hävinnyt. Ja vuonna 2009 niin noin 24 valtiota oli enää mukana aseellisessa selkkauksessa. Sotien luonne on muuttunut. Toisen maailmansodan, Korean sodan ja muiden vastaavien sotien jälkeen tuli itsenäistymissodat, ja kun ne itsenäistymissodat on saatu päättymään tuossa 1990-luvun taitteessa, niin sen jälkeen sodat on hävinneet tuohon, sanotaanko, kohtuulliselle tasolle. On niitä vieläkin liikaa, mutta niitä ei ole enää niin paljon kuin niitä oli ennen. Te ette ole huomannut tätä, koska te olette elänyt koko tämän opiskeluaikana tätä aikaa, ja meille tiedotusvälineet antaa kuvan. Otsikko nousee esiin asioista, jotka olisi aikaisemmin ollut, niitä ei olisi huomattu. Silloin, kun puhuttiin miljoona-armioiden taistelusta. Ja kun sodat on vähentyneet, niin myöskin sodissa menehtyneiden ihmisten määrä on dramaattisesti vähentynyt. Miettikääpä tosiaan toista maailmansotaa, missä miljoona armeijat jyräs toistensa päältä. Siellä kuoli hirvittäviä määriä ihmisiä. Korean sodassa kuoli samaten, Vietnamin sodassa, Kiinan sisällissodassa. Ja tämän tyyppiset sodat alkoi hävitä, niin nykyään tällaisia niin sanottuja taistelukentällä menehtyneet ihmisiin on reilusti alle 100 000 vuodessa. Ja se on hyvä asia. On aivan kertakaikkisen erinomainen asia, että tällainen kehitys on päässyt käyntiin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me voidaan suunnata energiaa, sitä tärkeää luomisenergiaa, mitä meillä ihmisillä on, niin johonkin muuhun kuin siihen, että me keksitään, kuinka toinen päästetään päiviltä helpommin, tehokkaammin, kauempaa ja tarkemmin. Ja tämä on mainio asia, mutta tämä tilastot on vaikeita. Sen lisäksi, että ihmisiä menehtyy siellä aseellisissa selkkauksissa, niin heitä menehtyy sen aseellisten selkkauksien heijastusvaikutuksina. Eli kun jollain alueella on sota tai sodan kaltainen tilanne, vettä ei tule enää hanasta, jos tuli ennen sitäkään. Terveysasemaa ei enää ole, koska lääkäri on lähtenyt karkuun. Koulua ei enää ole, koska opettajakin on lähtenyt pois sieltä. Maanviljelys ei onnistu, kun pellot on hävitetty, ja sitten siellä voi olla vielä erilaisia räjähtämättömiä aseita ja ammuksia. Ja näin ollen tällaisiin
seurannaisvaikutuksiin voi menehtyä kenties kymmenkertainen määrä ihmisiä verrattuna siihen, mitä siihen varsinaiseen taistelutoimintaan. Ja nämä seurannaisvaikutukset leviää siltä alueelta. Ne leviää siltä alueelta ympäröiville alueille niin, että on se kriisi melkein missä tahansa, niin se koskettaa meitä globaalisti. Ja sen takia länsivaltiot muun muassa pyrkivät toteuttamaan kriisinhallintaa. Tässä kartassa nähdään hiukan pelottavalla tavalla piirrettynä ne valtiot, jotka oli mukana aseellisessa selkkauksessa vuonna 2008. Ja jos laitetaan valtiotarkkuudella vaan, niin huomatkaa, sehän peittää puoli maapalloa. Mutta totuus tietysti on se, että eihän esimerkiksi Venäjällä, koko Venäjä, ole minkäännäköisessä epäviellyttävässä aseellisessa selkkauksessa, vaan se voi olla esimerkiksi Kaukasuksen alueella, jolloin jos nämä supistettaisiin pisteiksi, missä ne ovat tapahtuvat, niin se on paljon vähemmän. Mutta tämä vain osoittaa sen, että me suomalaisina asumme ja elämme miellyttävässä ympäristössä, jossa meidän ei tarvitse ajatella sotaa, väkivaltaa, niin kuin monessa muussa valtiossa joudutaan ajattelemaan sotaa ja väkivaltaa. Mutta niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin ei me olla Suomessakaan näiltä heijastusvaikutuksilta kokonaisuudessaan suojassa, kun näitä aseellisia konflikteja sattuu ja ne alkaa vaikuttaa ympäröivään maailmaan, niin jos ei millään muulla tavalla, niin te maksatte siitä. Millä tavalla te sitten voisitte joutua maksamaan siitä? Jos Persianlahden alueella Iranin ja Israelin ja Yhdysvaltain välille syttyy aseellinen selkkaus, niin te maksatte te siitä, että teidän polttoainelaskunne kasvaa, koska öljyn hinta nousee. Tai jos kuivuus ja aseelliset selkkaukset, muut vastaavat, aiheuttaisivat, että jollain alueella ei maanviljelys onnistu. Ruoan hinta nousee, ja te maksatte sen ostaessanne leipää. Ja niin poispäin. Eli ainakin taloudellinen vaikutus aseellisilla selkkauksilla. Sen lisäksi sillä on inhimillinen hinta. Ollaanko me valmiita ajattelemaan niin, että niin kauan kuin meillä menee hyvin, niin mitä... Annetaan piut paut sille, että jossain Afrikassa on aseellisia selkkauksia. Kyllähän ne sen asian selvittää keskenään. Suljetaan me telkkari täällä eikä katsota sitä kurjuutta. Mutta se ei toimi ihan tällä tavalla. Ainakin me haluttaisiin auttaa näitä valtioita kriisinhallinnan keinoin. Ja siinäkin mä sanon, että vaikka mä kuljen tässä uniformussa, niin kyllä se on se siviilikriisinhallinta, mikä tuottaa paremmat tulokset kuin sotilaallinen kriisi. No nyt siinä meni sotilaalliset uhat, ja niistä en aio sen enempää, juurikaan en palaa sotilaallisiin uhkiin. Mä yritin teille vaan sanoa sen, että me eletään tällä hetkellä hyvin rauhallisessa maailmassa, mutta ei kuitenkaan niin rauhallisessa maailmassa, etteikö pitäisi varautua siihen, että joskus se saattaa tapahtua lähelläkin tällainen aseellinen selkkaus, ja näin ollen Euroopan unionin tasolla, Euroopan unioni käyttää noin 250 miljardia euroa vuodessa sotilaallisen kykynsä ylläpitämiseen, ja se on globaalisti katsottuna kuitenkin vielä aika vähän, mutta ylläpidetään valmiutta. Mutta mitä sitten, kun mä oon sanonut, että pysyvät uhat, väestö ja perustarpeet, mitä mä tarkoitan pysyvillä uhilla? Se tarkoittaa sitä, että jonkinnäköistä kehitystä on tapahtumassa, joka vaatii toimenpiteitä. Ja se vaatii niitä toimenpiteitä oikeastaan, ei minulta enää, mä oon niin vanha ja raihnainen ja eläkkeellä, ennen kuin nämä hommat on sylissä, vaan teiltä jokaiselta. Kun te olette astunut yhteiskunnan palvelukseen lääkäreinä ja insinööreinä ja maanviljelijöinä ja automekaanikkoina, mitä näitä vaihtoehtoja teillä ikinä maailmassa onkaan, niin te olette kuitenkin sitä porukkaa, joka sitten kokee tämän, mistä mä seuraavaksi puhun. Ja muistakaa sitten se, että jos mä kuulostan pessimistiltä, niin se on virhekuulostus. Mä olen parantumaton optimisti, ja mä uskon, että kun mä kerron ihmisille näistä ongelmista, niin ne toiset ihmiset kyllä keksii keinoja, miten niistä ongelmista päästään eroon. Mä en ole löytänyt itsestäni sitä pontevuutta ja älykkyyttä, mikä vaaditaan muuhun kuin ongelmien esittämiseen. Jokainen pystyy kertomaan ongelmia, hirveän harva pystyy kertomaan niistä ratkaisuja. Yksi seikka, mikä meidän pitää muistaa, on Länsi-Eurooppa ja kehittynyt maailma. Meillä on demografinen kehitys, eli väestöpyramiidi, hassun mallinen.
Meidän väestöpyramiidimme esimerkiksi tuossa kuvassa tuolla vasemmalla ylhäällä Saksassa näyttää kynältä. Eli nuoria ja keski-ikäisiä ja vanhuksia on saman verran. Ja sellainen yhteiskunta ei pysty toimimaan kovin pitkään, ellei se kehity muilla tavoin hyvin voimakkaasti. Koko Länsi-Euroopassa on tällä hetkellä se tilanne, että meidän demografinen kehitys on se pyramiidi on hassun mallinen. Me emme tuota ikään kuin tarpeeksi ihmisiä oman yhteiskuntamme normaalitoimintojen ylläpitämiseen, ellei me muuteta sen yhteiskunnan normaalitoimintoja jossain vaiheessa. On tullut puheeksi muun muassa automaatio. Eli sitten kun te olette joskus 110 vuoden iässä, koska te elätte vanhoiksi, te olette silloin vanhainkodissa kenties vielä virkeinä, mutta teidän hoitaja on robotti, koska ei olekaan ikään kuin nuorta ihmistä, joka olisi sairaanhoitaja. Sellaisia ei ole olemassa enää. Tällaisia visioitahan on esitetty. Mutta tuolla kehittyvissä maailmassa, Intiassa, Pohjois-Afrikassa, laajalla Lähi-idän alueella, väestöpyramidi on sellainen, että siellä on valtavasti nuorta väkeä. Valtavasti nuorta väkeä. Ja tälle nuorelle väelle näiden valtioiden pitäisi pystyä järjestämään jotain, mitä te saatte tällä hetkellä, eli koulutusta ja ruokaa ja vettä ja tulevaisuuden toivoa. Tai muuten ne nuoret ihmiset muuttaa sen maailman. Mä palaan tähän asiaan, millä tavalla nuoret ihmiset voi muuttaa maailman. Ja tämä on sillä tavalla, että jos maailman väestökehitys jatkuu niin kuin se tällä hetkellä on ennakoitu, niin vuonna 2050 maapallolla olisi noin 9,5 miljardia ihmistä, jos ei niin kuin tapahdu mitään hassuja välissä. 9,5 miljardia. Pyöristetään se 10 miljardia, se on helpompi muistaa se luku. Niin niistä 10 miljardista ihmisestä 1 miljardi on te. Eli kehittyneessä valtiossa hyvinvoiva, kaikesta elämästään nauttivia ihmisiä, joilla on hologrammisilmälasit ja jatkuva virtuaaliyhteys ja jotain muuta tällaisia. 1 miljardi. Ja loput 9 miljardia jollain tavalla joko haluaa sitä, pyrkii siihen ihan varmasti. Mutta siellä tulee olemaan valtava epäsuhta kehittyneiden valtioiden ja kehittymättömien valtioiden hyvinvoivien ihmisten ja vähemmän hyvinvoivien ihmisten välillä. Te olette onnellisessa asemassa tässä porukassa. Mutta te joudutte joka kerta miettimään, että periaatteessa se, että mistä me voisimme silloin luopua, jotta homma menisi tasan, vai halutaanko me luopua mistä? Mutta jos tämä halutaan ylläpitää tämä kehitys, niin meidän pitää tuottaa viljaa, syötävää, nykyistä huomattavasti enemmän, jo vuoteen 2025 mennessä. Puhutaan 100 miljoonan tonnin, tai jopa 1 000 miljoonan tonnin, lisätarpeesta. Ja siinä on pohtimista, että millä tavalla se tehdään. Maataloutta pitää tehostaa melkein kaikkialla, kastelukeinoja, lannoituskeinoja, muita vastaan. Ja nyt tänä vuonna te olette nähneet ensimmäiset merkit niin sanotusta ruokakriisistä. Ensi vuonna tulee vielä syvempänä nämä samat merkit. Ja sitten sen jälkeen pitää alkaa toivoa, että homma tasaantuu ja saadaan tuotanto pelaamaan. Muuten meillä tulee suuria ongelmia maapallolla tietyllä alueella ruokkii itse. Ei Suomessa. Koska me päästään rahalla aina hakemaan sitä ruokaa jostain muualta. Mutta nyt on jo ollut ensimmäiset oireet siitä, että kehittyneet valtiot ovat yrittäneet ostaa viljelysmaata muualta. Eli ostetaan rahalla lisää pinta-alaa, jotta voidaan viljellä. Muun muassa Etelä-Korea on näin tehty. Energiaa tarvitaan ja vettä. Jos nyt katkeisi Kajaanista vesi, tai siis sanotaan, että kaikki vesi häviäisi Kajaanista, mikä ei nyt tietenkään pidä. Se ei ole kaukaisesti edes mahdollista, mutta jos nyt häviää vesi Kajaanista, viikon kuluttua Kajaanissa ei ole yhtään ihmistä. Ei yhtään, ei ainakaan hengissä olevia. Siis jos kaikki vesi häviää. Vesi on ehdoton elämänlähde ja sitä riittäisi maapallolla kaikille. Sitä riittäisi puhdasta vettäkin vielä. Mutta kun sitä jakaa, sen jakaminen on vähän ongelmallista. Eli niille alueille, missä vettä ei ole, niin hirveän vaikeista Saimaasta on kelkko. Siinä alueella, missä ruokaa ei ole, niin sitä voidaan vielä siirtää, mutta vain jos energiaa on käytettävissä sen siirtämiseksi. Mutta tehdäänpä me mitä tahansa,
niin vielä seuraavien kymmenien vuosien aikana, ainakin seuraavan 10 vuoden aikana, valtaosa energiasta, mikä käytetään maapallolla, on fossiilista alkuperää. Ja se tulee vaikuttamaan kenties teidän aikana monella tavalla siihen, mitä tämä kehittyy. Mutta energiaa ja vettä on tarpeeksi, jos sitä jaetaan. No toi vesi on mielenkiintoinen juttu, että jos Yhdysvalloissa ihminen käyttää 600 litraa vettä vuorokaudessa, ja Suomessa sellainen 250 litraa, ja Mosambikissa 8 litraa, niin silloin se ei ole mennyt niin kuin tasan se jako. Yhdysvalloissa menee maatalouteen suurin osa siitä. Samoin Suomessa on teollisuus ja maatalous. Niin ne maat, missä on käytettävissä vettä alle 10 litraakin vuorokaudessa per kärsä, niin siellä ei kyllä sitten ole juuri hyvää maataloutta tai kehittynyttä, samalla tavalla kehittynyttä maataloutta tai teollisuutta kuin meillä. Ja on alettu puhua vesisodista, että jos kerran vesi on niin tärkeää, että ihmiset tuppaa kuolemaan ilman sitä, niin sitä aletaan sotia vedestä. Ja ajatellaan, että se on joku uusi sodankäynnin muoto. Ei se ole näin. Mä en tarkoita sitä, että etteikö niitä sotia voisi tulla, mutta se ei ole uusi sodankäynnin muoto. Ihmiskunta on taistellut vedestä siitä asti, kun me ollaan keksitty, että miten lyödään nuijalla toista, että viedään sen kaivo. Mutta me ollaan unohdettu se, koska me ollaan puhuttu öljysodista. Öljysotia on ollut, hyvät naiset ja herrat, viimeiset 100 vuotta. Vesisotia on ollut viimeiset 8000 vuotta. Mikään ei tarkoita sitä, etteikö vesisotia voisi tulla uudestaankin, mutta vesi on yhdistävä tekijä. Jos kaksi valtiota omistaa yhden joen, tai se kulkee heidän välissä, niin nämä valtiot tuppaa pääsee siitä sopuun, koska parempi on laiha sopu kuin jatkuva riita ja kärhämöinti. Vesi yhdistää ihmisiä. Jos on aseellisia selkkauksia, kuivuutta, nälänhätää, heikkoa hallintoa, tauteja, niin siitä aiheutuu se, että ihmiset eivät pysy sillä alueella. Ihmiset lähtee liikkumaan. Ja näin ollen pakolaisuus on yksi, mikä vaikuttaa koko ajan meihin niin eurooppalaisiin, hyvinvoiviin eurooppalaisiin kuin koko maailmaan. Koko ihmiskunta on tällä hetkellä liikkeellä Aasiassa. Siellä myllää isot joukot ihmisiä idästä länteen. Etelä-Amerikasta pohjoiseen, Afrikasta pohjoiseen ja koilliseen on koko ihmiskuntaa liikkeellä, mutta osa näistä ihmisistä on liikkeellä sen takia, että he haluavat lähteä, ja osa ihmisistä sen takia, että heidän on ollut pakko lähteä. Ja vuonna 1990-luvulla, muistatte, kun mä sanoin siinä alussa, että se kaamea kylmä sota päättyi ja Varsovan liiton ja Naton tankit vietiin takaisin luoliinsa, niin tällä hetkellä romutetaan hyvää vauhtia. Niin alettiin miettiä sitä ulkopuolista maailmaa muunakin kuin tällaisten sijaissotien käyntinäyttämönä. Ja silloin tällä arvokkaat järjestöt, ei-valtiolliset järjestöt, kuin Lääkärit ilman rajoja ja muut vastaavat, alkoi raportoida Afrikasta tilanteita. Ja silloin yhtäkkiä tajuttiin tuossa 1990-luvulla, että siellä on miljoonia pakolaisia. Miljoonia pakolaisia. Ja YK:ssa todettiin, että tämä on hirvittävä ongelma. Alettiin miettiä, että kuinka siitä päästään eroon. Ja vähän aikaa näytti jo ihan hyvältä, että Afrikassa oltaisiin päästy tilanteeseen, että ne ihmiset pääsisivät palaamaan kotikonnuilleen. Mutta viimeisten pari vuoden aikana Afrikassa on jälleen kerran tilanne kääntynyt huonompaan suuntaan. Jos aikaisemmin mietittiin sillä tavalla, että kaikissa tulevaisuusskenaarioissa Saharan eteläpuolinen Afrikka on se, missä maapallolla menee kaikkein huonoimmin, niin nykyään sitä pikkusen pitää laajentaa sinne Saharan pohjoispuolellekin. Ja nyt te alatte miettiä sitä, että hetkinen, tämä on nimittäin siltä, että moni ihminen ajattelee, että mitä se meitä liikuttaa, jos Tsadissa on pakolaisleirejä. Tai mitä se meitä liikuttaa, jos Somaliassa on pakolaisleirejä. Tai mitä se meitä liikuttaa jos norsunluurannikolla. En mä tiedä, missä norsunluurannikko on, niin miten se voi tämä pakolaisuus minua nyt koskettaa täällä. Se koskettaa teitä monella tavalla suoraan ja epäsuorasti, kun mä sanoin yksi, että te ainakin maksatte siitä enemmän. Jos Somaliassa valtio pysyy hajannuksen tilassa ja sieltä suunnataan niin sanottuja merirosvohyökkäyksiä Somalian ja Intian väliselle merialueelle, niin
siinä vaiheessa, kun laivayhtiöt alkaa kulkea pidempiä reittejä kiertääkseen tämän ongelmareitin, niin voi olla, että se teidän ostama joku jutska, mikä ikinä se sitten on, mikä te haluatte ostaa, niin se maksaakin vaikkapa 5% enemmän sen takia, että Somaliassa on tilanne heikko. Mutta tämä on yksi pieni seikka. Ja tällä tavalla se koskettaa meitä eurooppalaisia. Kun ihmisiä liikutetaan ja liikkuu, sinne pesiytyy rikollisuutta, siellä syntyy ääriajattelua ja näistä syntyy hyötyjiä. Ja jos Afrikan valtiota ei sitä saa kuvailla sillä tavalla, että se pusertuisi kohti Eurooppaa, mutta sieltä järjestelmällisesti tuodaan ihmisiä kohti Eurooppaa. Ja tällä hetkellä te tiedätte sen, että Eurooppa on se venttiili, mitä kautta tulee niin sanottuja laittomia siirtolaisia. On tuossa Kreikan ja Turkin rajalla, ja sinne on suunniteltu, että rakennetaan aita. Ratkaistaan ongelma siltä, että pistetään tuohon aita, ettei köyhät ja kipeät pääse meidän puolelle. Mutta jollain tavallahan me yritetään näitä auttaa, ja ihmiset tuolta tulee laillisesti myöskin väkeä Euroopan alueella, mutta sieltä tulee myöskin tuhansittain ja taas tuhansittain laittomasti. Ja ne tuo mukanaan näitä epämiellyttäviä lieveilmiöitä, niin kuin rikollisuutta ja ääriajattelua. Ja tuossa Pohjois-Afrika ja Lähi-idän alueella on valtioita, laaja Lähi-idän alueella, on valtioita, missä esimerkiksi nuorisotyöttömyys on 40% tai yli. Ja se on erittäin huono asia sellaiselle valtiolle, jos nuorisotyöttömyys on 40% yli. Syntyy tämä demografinen paine. Ja nämä valtiot joutuu tekemään jotain, jotta se nuoriso pysyisi tyytyväisenä, tai että se nuoriso ei ainakaan hajottaisi sitä valtiota. Ja ongelmana on se, että ne ei ole oikein keksinyt sitä, että miten se nuoriso pidetään tyytyväisenä, jota ne ovat tyytyneet tähän mennessä toimimaan niin, että se nuoriso ei hajota sitä valtiota. Ja valtiokoneistot on aika julmasti painaa ihmisten päälle tuolla, mutta te näette tällä hetkellä joka päivä uutisissa, mitä se tarkoittaa, kun ihmisillä ei ole toimeentuloa. Tuossa Pohjois-Afrikan alueella on Gallupien ja tutkimusten mukaan sellainen 150 miljoonaa ihmistä, jotka haluaisi jopa tulla työskentelevä Eurooppaan. Ja vaikka kuinka meillä olisi demografia itsellä niin, että me tarvittaisiin uusia työntekijöitä, niin me ei pystytä 150 miljoonaa puhumattakaan koko laaja Lähi-idän alueella olevasta 250 miljoonasta ihmisestä, niin ottaa meille ja kouluttaa ja tekee työtä. Mutta ne yrittää kuitenkin. Ja tämä on aiheuttanut ongelmia Euroopassa ja ongelmia meidän ulkopolitiikassa. Tämä on esimerkki siitä, kuinka yritetään rahastaa tällä pakolaiskysymyksellä. Muammar Gaddafi tarjosi mahdollisuuden pysäyttää siirtolaisuus Eurooppaa, tuossa Libyan läpi tuleva siirtolaisuus. Jos Euroopan unioni maksaa 6 miljardia euroa vuodessa, toki dollarin vaihtokurssi huomioon ottaen se ihan niin paljon Libyalle. Eli hän aikoo rahastaa sillä. Ja joku on ilmeisesti vähän maksanutkin, koska siltä alueelta pakolaisia ei enää niin paljon tule läpi. Mutta tiedättekö, mikä oli Libyan ja eräiden muiden esitys aikoinaan, miten tämä pakolaisongelma hoidetaan? Siinä se ongelma tuli. He esitti varsin suorasukaisesti sitä, että sinne Saharan autiomaahan perustetaan vastaanottokeskuksia. Ja sitten kerätään sinne ja ei päästetä pois sieltä kohti Eurooppaa. Ja se ei ollut oikein. Se ei ollut sellainen ratkaisu, jota länsieurooppalaiset pystyivät mieltämättä. Tämä olisi oikein se tukisi meidän käsityksiä ihmisoikeuksista ja muista tällaisista pikkuseikoista. Mutta tällä tavalla se voitaisiin ratkaista rakentamalla muuri, rakentamalla leirejä. Saharan autiomaa on osa pysäyttämässä. Eli tällaista rahaa lypsetään näiltä ihmisiltä. 3000 euroa maksaa viimeisten tietojen mukaan, jos te olette afgaani ja haluatte Eurooppaa väärentyillä papereilla. 3000 euroa ne teidät tuodaan sieltä. Ja mun mielestä se on vähän väärin, että tuollaista tapahtuu. No nyt kun näitä tulee näitä ihmisiä, ja osa meidän omista ihmisistä, syntyy kahtia jakoa. Syntyy levottomuutta Euroopassa. Ja se purkautuu sillä tavalla, että tällä hetkellä
viharikokset, rasismi ja ääriajattelu on nousevalla trendillä Euroopassa. Ne on nousevalla trendillä. Venäjällä ja Saksassa rasismi suorastaan rehottaa välillä jo tosi pahastikin, ja muuallakin se vaan odottaa. Eli tällaisesta niin kuin maahanmuuttokriittisyydestä ollaan päästy maahanmuuttovastaisuuden kautta silkkaan rasismiin ja viharikoksiin monissa paikoissa. Ja se väkivallan kierre on sillä tavalla syntymässä. Tässä on tämä Ranska-kuva, mikä on, hei, ranskalaisethan on rauhaa rakastavia juustonsyöjiä. Mutta tässä kuvassa on yhden viikonlopun aikana ne alueet, missä on poltettu autoja. Sellaisen viikonlopun ajalta, milloin niitä autoja poltettiin 250-300 autoa. Erilaisissa mellakoissa. Ja Ranskassa ei tiedotusvälineet edes julkaise tarinaa autojen poltosta, jos niitä on poltettu alle 50. Ja tämä ilmiö, eli levottomuus, on niin kuin ihan olemassa oleva ja jatkuva ilmiö Euroopassa. Ja tämä johtuu siitä, nyt tulee tämä kaikkein vaikein kuva, siinä on vähän ehkä teoreettista taustaa takana, mutta on aika selkeä tietyllä tavalla kuitenkin. Jos on hallinto, ja hallinnon toimintaan ollaan tyytymättömiä hallinnon toimintaan, niin voidaan tehdä niin kuin Suomessa esimerkiksi. Me emme ole ihan, kaikki teistä eivät ole, minähän olen aina tietysti tyytyväinen, vaikkapa hallituksen toimintaan. Joten minä käytän ensi keväänä äänioikeuttani, olen poliittisesti aktiivinen, ja Suomeen syntyy uusi hallitus tai vanha jatkaa. Suomalaiset purkavat tämän tyytymättömyyden hallituksen vaaleissa. Mutta tietyissä tapauksissa tuo hallinto on sellainen, että se ei järjestä vaaleja, tai ne vaalit eivät ole rehellisiä, jolloin muutostarvetta syntyy, sosiaalista levottomuutta ja epävakautta syntyy, varsinkin kun siellä on esimerkiksi talous on kuralla. Ja kun ei päästä olemaan poliittisesti aktiivia, syntyy ääriajattelu. Ja tämä ääriajattelu voi purkautua teille tuttuna juttuna, kuin niin sanottuna terrorismina muun muassa ja väkivaltana. Ja tämä kaikki voi saada lisävahvistusta rikollisuudesta, korruptiosta, pakolaisuudesta, aseellisista selkkauksista. Eli kaikesta siitä, niistä elementeistä, mitkä on läsnä tuolla Afrikassa laaja Lähi-idän alueella. Ja nämä, ja nimenomaan tuo ääriajattelu, voi tulla sieltä yli laidan meidänkin silmille. Ja te olette nähneet siitä esimerkkejä lähimmillään Tukholmassa. Mitä sitten näistä uusista uhkista voisi mainita? Nämä ei ole missään tapauksessa uusia uhkia, mutta terrorismihan on Euroopassa ollut arkipäivää siitä asti, kun se sana on keksitty Ranskan vallankumouksen yhteydessä. Mutta jos joku terroristi päättää käyttää joukkotuhoaseita, niin sitten se voi olla hiukan epämiellyttävämpää. Mutta tietoverkkosodankäynti on se, mihin te törmäätte. Tästä tuli juuri näitä tutkimustuloksia siitä, että miten japanilaiset nuoret on nykyään virtuaalimaailmassa ja miten ne on reaalimaailmassa. Ne on sekoittunut keskenään niin, että virtuaalimaailma ja reaalimaailma on itse asiassa sama asia. Ja teillähän on sama tilanne kotona. Teillä on kaikilla siis, mä tiedän, että siis chattaatte ja sitten teillä on Facebooki ja joitain tällaisia härveleitä, mitä mä en oikein ymmärräkään kaikkea. Sillä tavalla, että kun te teette niitä koulutöitä vasemmalla silmällä, niin teillä on oikealla silmällä, teillä on se näyttöruutu, eikö niin siinä edessä, te ette edes huomaa sitä, että te teette kahta asiaa yhtä aikaa. Mutta mä yrittäisin kahta asiaa tehdä yhtä aikaa, niin hengitys ainakin loppuisi siinä vaiheessa. Tulee ylikuormitus keskusjärjestelmä. Ja teille se on normaalia, mutta silloin se tarkoittaa sitä, että myöskin ne uhat siirtyy sinne virtuaalipuolelle ja tietoverkkopuolelle. Teidän tapauksessa se tarkoittaa sitä, että teidän tunnussanoja kalastellaan, tulee viruksia, trojalaisia ja konekaapataan, se lähettää mainossa sähköpostia. Tulevaisuudessa teidän 3D-laseista ne muuttuu 2D-laseiksi, ellei te maksa jotain lunnassummaa jollekin häkkeripurkalle tai jotain tällaista. En tiedä, mitä siellä tulevaisuudessa on. Mutta valtiotasolla myöskin. Pahimmillaan se voi tarkoittaa sitä, että suomalainen yhteiskunta, joka on tällä hetkellä aivan järjettömän riippuvainen sähköstä ja vedestä ja tietoliikenneyhteyksistä, niin voidaan osittain lamauttaa tai sen toimintaa voidaan hirveästi häiritä sillä tavalla, että
että isketään tietoverkkoihin. Ajatelkaa, pankkiautomaatit lakkaa toimimasta. No eihän se teillä ole se ongelma, että menette isukin luokse, että viippaa 50 ja isä antaa se, mutta sitten kun hän menee hakemaan sitä uutta 50 sieltä pankkiautomaatilta, niin se ei enää toimikaan. Niin se on se ongelma. Tai sähköjakelu menee poikki täältä koulusta. Täällä tulee, jos Helsingissä lämpö ja sähkö tänään katkeisi pidemmäksi aikaa. Me asutaan, niin kuin täälläkin asutaan, isoissa kivitaloissa, niin Helsingin kaupungissa, jos on näin kylmä kuin täällä on, niin se on 2 vuorokautta myöhemmin, niin siellä ollaan todella ongelma. Ei ne kerrostalot iän kaiken pidä lämpöä. Muistatteko, miten Moskovassa kävi, kun siellä katkesi lämmitykset? Ne alkoi kehittää erilaisia ratkaisuja, tekivät niitä omia kaasulämmittimiä ja muita niihin kerrostaloihin. Ja lopputulos, että siellä täällä aina räjähteli. Ja mä en yhtään ole varma, etteikö suomalaistenkin keksiläisyys riittäisi tuollaisiin räjähdyksiin siinä vaiheessa, kun alettaisiin lämmittää kerrostalossa jollain kaasuliedellä. Eli näihin voidaan iskeä tietoverkkoa hyväksi käyttää. Ja ne on ongelma. Ja sitten energiasiirtoverkkojen häirintä ylipäätään. Ja noista tietotekniikasta on pakko sanoa teille se vielä, että se antaa ihan todella hienoja uusia mahdollisuuksia valtioille ja rikollisryhmille ja ääriryhmille. Valtion mahdollisuuksista kerrottakaa tämä näin, että täällä on, joka ikisellä teillä on kännykkä osalteisto 2. Ja jos ne on nyt päällä tällä hetkellä, mä en tiedä mitkä koulun säännöt on, mutta voi olla, että ne on teillä päällä, mutta äänettömällä. Yleensä se on sen tyyppinen sääntö, mitä mä oon koulussa törmännyt. Niin joku henkilö, joka haluaa tietää, niin näkee meidät jokaisen ja aivan varmasti tietäisi, että me oltaisiin Kajaanin lukion pääauditoriossa. Niin tarkasti pystytään kännykkä paikallistamaan, reaaliaikaisesti. Siitä hetkestä, kun te laitatte sen päälle, siihen hetkeen, kun te sammutatte sen, ei tarvitse odottaa, hei, että pidä se 30 sekuntia siellä linjalla. Se näkyy koko ajan reaaliajassa tietokoneen ruudulla, missä te olette. Ja jos te olette tämän kaupunkialueen ulkopuolella, niin paikannustarkkuus vähän kärsii. Jos te menette kaupungissa tavarataloon, niin teidät voidaan kerroksen tarkkuudella sieltä paikallista. Ja tämä antaa valtiolle loistavia mahdollisuuksia esimerkiksi seurata, mitä ihmiset tekee. Ja sen takia pitää olla tietysti kehittynyt lainsäädäntö, että tätä ei tehdä ihan huvikseen. Mutta sitä samaa hommaa voi tehdä rikolliset. Ja he ei piittaa lainsäädännöstä. Jos rikollinen haluaa tietää, missä te olette, kuunnella teidän puheluita ja muuta, niin ne pystyy keksimään erilaisia keinoja siihen. Teidän televisio kertoo, missä te olette ja mitä te katsotte, jos teillä on uusimmat tieto internetverkkoon kytkeytyvät televisiot. Teidän Facebook-tili, jos te ette ole deaktivoinut sitä ilmoita paikkani, kertoo, missä te olette IP-osoitteen, eli siis käytännössä katuosoitteen rapun tarkkuus. Te koko ajan luovutatte ihmisille tietoja teidän olinpaikoista ja tekemisistä tietoverkkoja pitkin. Ja te olette sitä sukupolvea, jolle se on jo ihan normaali, te alatte jo vähän varoakin sitä, mutta meillä on paljon sellaisia ihmisiä, jotka on kasvanut sitä aikaa, kun vielä puhelimella soitettiin ihan oikeasti näin. Haloo, keskus, saanko sinne? Niin ne ei kyllä niin kuin ole tässä mukana, tässä kehityksessä. Ja ääriryhmille myöskin. No mitä tuo 9.11, jonka 10-vuotispäivä tulee nyt tässä, tarkoittaa globaalin uhkakuvan muutoksen kannalta? Se ei tarkoita mitään. Se ei tarkoita niin paljon kuin mitä siitä rummutetaan. Se on tietysti muokannut meidän maailmankuvaa, mutta vasta jos terroristit esimerkiksi alkaisi käyttää biologisia aseita, niin siinä vaiheessa siitä tulisi globaali uhka. Siihen asti se ei ole. Jos Euroopassa vuonna 2009 yksi ihminen menehtyi terroriiskuseurauksena ja 30 000 ihmistä kuoli liikenneonnettomuuksissa, niin miettikää kumpi on suurempi. Mutta näitä asioitahan me ei voida koskaan unohtaa, on se, että miten me muodostetaan maailmankuva. Miten me muodostetaan meidän maailmankuva täällä Kajaanissakin, niin se on noiden 3 tekijän kautta. Yhdysvaltojen, Kiinan ja Venäjä. Mitä tahansa Barack Obama tekee tai ei tee, sanoo tai ei sano, tai Yhdysvallat tekee tai ei tee, niin se vaikuttaa teidänkin mielikuvaan siitä, että minkälainen on maailma. Ja teille, kun te olette nuorta väkeä ja huujen mukaan te ette lue kuulemma Helsingin Sanomia täällä,
ja toisen huhun mukaan, että te lue edes Kainuun Sanomia. Niin teille se tarkoittaa sitä, että te imaisette sen sitten TVn kautta ja internetin kautta sen maailmankuvan. Ja siellä Yhdysvalloilla on mahdoton kulttuurillinen ylivoima. Joten mitä tahansa ne tekee tai ei tee, sanoo tai ei sano, niin se vaikuttaa teidän maailmankuvaanne, vaikka te haluatte tai ette. Ja näin ollen, niin ei se ole mikään ihme, että suomalaiset lukiessaan maailmanpolitiikasta, niin enemmän me luetaan siitä, että mitä Yhdysvallat on tehnyt tai ollut tekemättä, kuin sitä, että mitä Halonen on tehnyt tai jättänyt tekemättä. Jos Halonen lähtee virkamatkalle jonnekin, sanotaan nyt vaikkapa, että Halonen lähtisi virkamatkalle Tunisiaan, niin se on jossain ton kokoisena pikkuuutisena päälehdessä, että tasavallan presidentti Tarja Halonen virkamatkalle Tunisiaan, mukana seuraa joku kauppadelegaatio ja so that's it. Mutta sitten jos Hillary Clinton pysähtyy siellä, niin sen jälkeen siellä on jopa iltapäivälehdessä, että Hillary Clinton kehottaa Tunisiaan lopettamaan väkivaltaisesti. Se on informaatio ja media ynnä muuta ylivoima. Ja me kuvitellaan, että maailma on tällainen näin, koska me nähdään se amerikkalaisen silmiä. Me unohdetaan se, että se on 1/10 rikkaasta, joka voi kuvitella, että se maailma tulisi olla tollainen. Ja niistä 1/10:kään ei kaikki. No, suomalaisia kun ollaan, niin kyllähän meitä kiinnostaa se, että mitä Venäjä tekee. Puolustusministeri Jyri Häkämiestä kovasti arvosteltiin aikoinaan siitä, kun häneltä oli kysytty, että mikä on Suomen suurin turvallisuusuhka, tai kun vastaava kysymys. Ja hän oli vastannut Venäjä, Venäjä ja Venäjä. Ja osa ihmisistä ei muuten pysähdy miettimään sitä, että mitä puolustusministeri kenties voi tarkoittaa. En lähde selittelemään hänen puolestaan. Hän vastaa sanoistaan, mutta kerron kuinka minä tulkitsen sen. Jos Venäjällä kehitys menisi oikein huonoon suuntaan, ja ylipäätään maailmassa kehitys menisi huonoon suuntaan, on mahdollista, että Venäjä olisi jonkin asteinen sotilaallinen uhka, eli se olisi Venäjä. Jos talouskehitys menee huonoksi, ja Venäjä ei pysty toimittamaan, esimerkiksi ei halua toimittaa energiaa Suomelle, vaan myy sen kiinalaisille tai jollekin muille, jotka maksaisi siitä enemmän, niin silloin se olisi meille taloudellinen haaste, jolloin se on se toinen Venäjä. Ja jos taas ympäristö ja muut ongelmat, ihan alkaen vaikkapa lääkeresistaisesta tuberkuloosista, joka on lisääntynyt meidän lähialueella, alkaa ongelma menee oikein huonoksi, niin sieltä tulisi ehkä tämä ympäristöllinen ja muu haaste, niin se olisi se kolmas Venäjä. Eli ei me voida kiertää sitä, että kun meillä on noin iso valtio vieressä, niin mitä tahansa se Venäjä tekee, tai ei tee, sanoo tai ei sano, niin se vaikuttaa siihen, että onko se meille haaste vai mahdollisuus. Ei se ainakaan hyssyttelemällä ohi mene. Mutta kyllä muistaakseni ministeriä hiukan moitittiin hänen ilmaisustaan tämän jälkeen, mutta mä kun strategian opettajana sitä tulkitsin, niin näin, että hän olisi niin kuin ollut hyvin laajasti käsitellyt sitä. Ei pelkästään sotilaallisesti. Ei Venäjä ole sotilaallinen uhka Suomelle. Mutta mikä se Venäjä sitten on? Sitähän me mietiskellään. Te tunnette, täällä oli vuodenvaihteen aikana, venäläisen jouluaikana varmaan paljon törmäsitte venäläisiin ystäviin ja turisteihin hiihtokeskuksessa ja muualla. Niin ehkä se on sitten isällistä hahmoa tuolla oikealla ylhäällä. Mutta ihan oikeasti jossain päin maailmaa pohditaan sitä, että minkä takia Venäjä varustautuu. Miksi Venäjä käyttää ydinaseita jossain sotaharjoituksissa? Simuloi niiden käyttöä. Eli meidän pitää itse arvottaa se. Mutta oli se arvotus mikä tahansa, niin Venäjä muokkaa suomalaisten näkemystä maailmasta. Siitä ei eroon pääse. Yhdysvallat ja Venäjä. Kiinaa te ette ole vielä huomannut, mutta sieltä se tulla tohisee. Ja vuonna 2025 Kiina viimeistään epäilisit bruttokansantuotteessa mitattuna ohittaa Yhdysvallat. No missä menee huonosti maailmassa tällä hetkellä? Huonosti laajasti sanottuna. Kattokaa, missä te asutte tuossa kartalla. Te asutte hyvällä paikalla. Te olette Suomessa
joka on niin kuin yhdessä vakaimmassa kolkassa maailmaa, mitä te pystytte kehittämään ylipäätään. Te olette onnellisessa paikassa asumassa. Jos jossain ongelmia tulee, niin kyllä edelleenkin tuo keskinen Afrikka, eteläinen Aasia. Siellä voidaan olettaa, että valtiorakenteet lähtevät sortuu. Ja jos valtio sortuu, niin toisin kuin anarkistit kuvittelee, niin siitä ei kyllä ylenpalttista autuutta seuraa, vaan useimmiten siitä tulee sekasortoa ja kurjuutta. Hyvät naiset ja herrat, kysymyksille pyydettiin jättämään ja vastaväitteelle aikaa, ja näin ollen olen valmis näihin vastaamaan. Ja mulle kerrottiin, että teknisistä syistä tätä mikrofonia ei voida kuljetella sinne kysyjälle. Käyttäkää sen verran reippaasti sitä ääntä, että se kulkeutuu. Jos tämä vielä menee, tämä kysymys-vastausosio tuonne nauhalle, niin että se menisi se kysymysosuuskin sinne, ja yritän vastata. Voin senkin perustaa. Joo, ole hyvä. Miksi sitten Suomessa nyssytellä hirveästi tätä Venäjä-uhkaa tai muuta, missä Amerikkalaista uhkaa? Puhutaan hirveästi niistä, mutta sitten kumminkin jollain lailla nyssytellä niin valtio. Halutaan nämä valtiovälisiä suhteet siitä diplomaattisena, mutta sitten kumminkin niin puhutaan vaan sisäpuolella näistä asioista, että se on ongelma ja se on ongelma, mutta sitten kumminkin nyssytellä. Tai jos tähän on kauppasopimuksen näitä valtiot välillä, niin sitten niin kuin unohdetaan. Suomessa on perinteisesti, siis tämä on perinteistä se, että Suomessa ulkopolitiikkaa on johdettu tiettyjen pelisääntöjen mukaan, ja yksi se ulkopolitiikan johtamisen on se, että me ei haluta provosoida ketään. Meillä on hyvin varovaiset ilmaisut, on se suuntaan tai toiseen. Ja valtioiden välisessä kanssakäymisessä on hyvä, että ei niin kuin jatkuvasti ainakaan provosoimalla eteenpäin lähdetä, ja näin ollen tämä, kun, että puhutaan, kun sanot, että miksi ei Venäjän uhasta puhuta. Mun käsittääkseni, jos me vertaillaan esimerkiksi Suomen ja Ruotsin välistä keskustelua tästä tilanteesta, niin kyllä Suomessa siitä tosi paljon puhutaan. Koko ajan joku on kirjoittanut jotain Venäjästä ja puhunut, nyt on viimeksi nämä tonttikaupat ja muut vastaavat tullut eteen. Eli me puhutaan, ollaanko me niin vaatimattomia, me ei vaan huomata siitä, että me puhutaan, mutta Ruotsissa siitä ei puhuta, se on eri asia. Mutta diplomaattisuuteen kuuluu kohteliaisuus. Se on se. Sitten kun, jos ajatellaan näitä ihmisoikeusjuttuja, niin jos me laitettaisiin kaiken kansainvälisen yhteistoiminnan kriteereiksi se, että se valtio, jonka kanssa me tehdään jotain, niin siellä on taatusti puhdas ihmisoikeuskilpi, niin kansainvälinen yhteistyö loppuisi kaikkien valtioiden väliltä sillä päivällä ja heti. Suomella on oman tunnon vankeja. Yhdysvalloissa telotetaan ihmisiä, ei tosi niin paljon kuin Iranissa ja Kiinassa, mutta telotetaan kuitenkin. Ruotsissa voi olla, että joku on tuomittu sellaisen eväin, mitä me ei hyväksyttäisi ja niin poispäin. Eli se vaan täytyy nostaa se reaalipolitiikka sieltä näkyviin myöskin, että homman pitää rullata
vaikka siellä ei kaikki puoli ole aina tyytyväisiä, ja se ei aina toimi niin, että sitten joka paikassa rummutetaan sitä, ja on olemassa paljon tehokkaa, siis kun tehdään kansainvälistä politiikkaa, esimerkiksi ihmisoikeussopimuksia, niin sehän tehdään siellä ruohonjuuritasolla, ihmisten välisellä kanssakäymisellä ja virkamiesten välisenä työnä, ja sitten kun ne valtion päämiehet astuu kynän kanssa salamavalojen loisteeseen ja vetää sen nimen, niin siellä on monta vuotta työtä jo takana. Ja sen muuten se työ voi hävitä siinä yhdessä rummutuksessa sitten. Siellä on 9,5 vuotta tehty töitä, että 6 kuukauden kuluttua päästään allekirjoittaa, ja sitten joku rummuttaa, niin sitten ollaan taas tehty kuin pikkulapset, että en mä leikikään tee. Eli kohteliaisuus on ihan hyvä. Hyviä kysymyksiä, mutta hirveän vaikeita. Ole hyvä. Ja se on se on kansallinen terveydenhuolto. Siis meidän terveydenhuolto ja kansan sivistystaso. Suurin osa sairaudesta esimerkiksi on se biologinen ase tai tavallinen kausiflunssa, niin häviää kierrosta sillä, että ihmiset pystyy huolehtimaan omasta hygieniastaan, pystyy sairaana tekemään ohjeiden mukaisesti, esimerkiksi ei lähde levittämään sitä. Ja sitten meillä on länsimaalaisittainkin mitattuna erittäin korkea terveydenhuollon taso. Eli jos joku sairastuu, niin sitä voidaan hoitaa, puhumattakaan sitten meillä on niin kuin ruokaa, viemäröinti ja muut. Eli se kikka vitonen on koko tämä meidän yhteiskunta, miten se toimii. Ja sen lisäksi Suomella on vielä rahaa, että sitten jos aletaan jakaa rokotteita, niitä ei jaeta maailmassa ilmaiseksi. Meillä on rahaa jopa ostaa niitä verrattuna moneen muuhun maahan. Me ollaan tosi hyvässä asemassa siinäkin, vaikka tietysti kun me täältä katsotaan, niin me luullaan, että me kurjuudessahan me vaan ryvetään, mutta ei se ole näin. Me ollaan globaalisti katsottuna siellä neulan aika terävässä kärjessä näissäkin asioissa. Siinä oli takana, ole hyvä. Voidaanko sanoa, että Suomen EU-jäsenyys tai mahdollisesti tuleva NATO-jäsenyys olisi jotenkin sotilaallisesti tai taloudellisesti uutta? Suomen EU-jäsenyys pitää käsitellä nyt erikseen. Mä olen niin Eurooppa-myönteinen ihminen, että mulla on niin ruusunpunaiset lasit tällä hetkellä silmien päällä siitä kohtaa. Mun on vaikea sanoa siitä muuta kuin se, että tietysti se, että me kansallisesta suvereniteetista eli itsemääräämisoikeudesta ollaan tietyllä osin luovuttu, niin eihän se tunnu musta hyvältä, koska mähän tykkään siitä, että suomalainen päättää, mitä suomalainen tekee, ja nykyään se näin ei valitettavasti kaikissa tapauksissa ole, mutta se on hinta, joka me ollaan maksettu EU-jäsenyydestä, ja se on antanut meille itse asiassa poliittista turvaa, ja joku väitti joskus, että taloudellistakin turvaa, mutta nyt siitähän kohdasta vähän niin kuin keskustella. NATO-jäsenyydestä. Nyt on tietysti mietittävä se, että olisiko siitä siis kustannusvaikutuksia. Kustannusvaikutukset voisi syntyä sillä, että me alettaisiin noudattaa NATOn suositusta siitä, että me laitetaan puolustukseen 2% bruttokansantuotteesta, mutta sitten me oltaisiin ainoa NATO-valtio, joka näin tekee Kreikan ja Yhdysvaltain lisäksi. Eli me voidaan jättää noudattamatta se. Tai sitten joku sanoo, että Suomen ja Venäjän väliset suhteet huonosti, se olisi niin kuin kaupankäynti ja sitä kautta tulisi näitä kustannuksia. Mä en usko kumpaakaan vaihtoehtoa. Suomen NATO-jäsenyyden taloudelliset vaikutukset todennäköisesti jäisi niin kuin kulupuolella hyvin pieniksi. Ja tosiasiallisesti sieltä voisi tulla pitkästä tähtäimessä jonkin verran jopa säästöjä, jos me halutaan ylläpitää kansallista puolustusta. Mutta tuosta on laskelmat olemassa, ja jos olet oikein kiinnostunut, niin menet puolustusministeriön, ne eivät ole siis propagandaministeriö, vaan menet puolustusministeriön sivustoille, ja haet sieltä, googletat sellaisen kuin Suomen NATO-jäsenyyden mahdolliset vaikutukset, siellä on hintakin laskettu, ihan rahana. Ja se ei ole vanhentunut vielä, mutta ei ihmiset ole sitä lukenut, mutta se on olemassa, sellainen laskelma on valtionhallinnassa tehty. Mitäs näitä lukemaan? Ole hyvä. Euroopan unioni ja NATO tekee eri asioita. Euroopan unioni tekee kriisinhallintaa, ja mä soisin, että Euroopan unioni kehittää erittäin voimakkaasti siviilikriisinhallinnan
osa-alueita, koska sotilaallista kriisinhallintaa näyttää siltä, että se ei ole halukas. NATO voi tehdä sotilaallista kriisinhallintaa, mutta huomattavasti vähemmän siviilikriisinhallintaa. Euroopan unioni ei myöskään ole niin sanottu sotilaallista turvatakuita antava liitto nyt tai tulevaisuudessa, joten nyt se riippuu vähän siitä, että mitä me halutaan. Euroopan unioni on mielestäni loistava foorumi mennä eteenpäin siviilikriisinhallinnan rintamalla ja tällaisen pehmeiden arvojen korostaa. Ja Naton kautta sitten toisaalta, jos me joudutaan vaativiin kriisinhallintaoperaatioihin, niin Nato on ainoa mahdollinen viiteryhmä siihen. Monella tavalla Euroopan unioni on liian heikko. Yksinkertaisesti liian heikko. Esimerkiksi, ja poliittisesti hiukan hajanainen tekemään päätöksiä esimerkiksi taisteluosastojen käytöstä. Nyt mä otan takarivistä, kun mä saan jonkun hereille sieltäkin. Jos siellä syttyisi sota, Aasian pörssi romahtaisi. Etelä-Korea ja Japani, jotka on isoja talouksia. Mä tiedän, mutta Etelä-Korea ja Japani, jotka on isoja talouksia globaalisti katsottuna, ja Kiina, joka on tiukasti kytköksessä tällä hetkellä maailmantalouteen, ne kaikki, siis se vaikuttaisi sillä tavalla, että jos teillä osakeomistuksia on sillä päivällä, kun niin siellä syttyy sota, niin myykää äkkiä veke, koska niitä osakkeiden hinnat puuttuu. Ihan varmasti. Siis se olisi taloudellisesti niin järkyttävä takaisku, puhumattakaan siitä, että pahimmillaan siellä voitaisiin käyttää sellaisia aseita, joista sitten voi kyllä tulla jonkin sorttista laskeumaa muuallekin. Ja kaikkein pahimmassa vaihtoehdossa se laajenisi kahden supervallan väliseksi sodaksi. Ei me tommosia ajatella nyt ollenkaan tänään. Tämä on perjantai ja viikonloppu odottaa. Niin. Ei. Siinä oli joku oli siitä takarivi. Tännepä. Hei, nyt rohkeasti. Tämä on tullut niin tosi hyviä kysymyksiä mun. Puolustusvoimissa vai Suomessa? Me tullaan osallistumaan, niin kuin Sauli Niinistö sanoi, kun hän ilmoitti 10 parasta leikkauskohdetta, niin hän oli siellä luvulla 3 tai 4 oli sellainen, että puolustus on perinteinen leikkauskohde, ja näinhän se on. Mitään nopeita säästöjä puolustusvoimilta ei. Eli jos joku ajattelee sitä, että otetaan puolustusvoimilta puolet rahasta pois, niin se tulisi aika kalliiksi, koska meidän rahat on sidottu niin sanottuihin materiaalihankkeisiin, jotka on tehty sopimus jostain hankinnasta. Ja jos se sopimus irtisanotaan, niin se tulee kalliimmaksi kuin sen sopimuksen maksaminen loppuun asti, jolloin se lyhyttä säästöä pystytään hankkimaan irtisanomisten ja supistusten ja kaikkea tällaisten kautta, mutta mä katsoisin, että miten se vaikuttaa puolustusvoimiin. Katsotaan tämä laajemmin. Se auttaa puolustusvoimia astumaan 2010- tai 2020-luvulle. Me ollaan edelleen puolustusvoimat, jotka on ehkä pikkusen enemmän ollaan niin kuin oltu tuonne kylmän sodan asetelmiin asti asemiin niin kuin kaivauduttu. Ja nyt tämä taloudellinen tilanne ja voimakas poliittinen ohjaus niin auttaa, pakottaa sekä puolustusvoimat että meille ohjeet antavat poliitikot ymmärtää se, että nyt pitää tehdä joku muutos. Mutta mehän ei voida muutosta tehdä, ellei me saada siihen kansalta, eli teidän valitsemiltanne edustajilta lupaa. Eli me ei voida itse tehdä sitä. Me ollaan sellaisessa tilanteessa, että tämä auttaa meitä tulevaisuuteen. Ja sitten kun sinä olet asevelvollisuusiässä, mikä aika pian, niin silloinkin on vielä hei varusmiespalvelus. Älä luota siihen, että pääsisit eroon siitä hommasta. Ei siinä ole kyllä pakko mennä, jos ei halua. Ihmiset pystyy eri keinoilla siitä. Mutta kaikki tytöt, jotka on täällä, niin menkää ihmeessä varusmiespalveluksi. Se on ihan kiva. Se oli pakollinen värväyspuhe. Sellaisia sotakäytänteitä, mitkä vaikuttavat myös säästävästi, mutta myös tulee vaikuttaa tähän nykyiseen.
Toi on tosi hyvä kysymys. Ja kas kun juttu on sillä tavalla, että suomalaiset on ilmoittanut, että me puolustamme koko Suomea. Siis koko Suomea, myös Kajaanin kaupunkia, joka on muuten kaukana Helsingistä, jos aletaan helsinkiläisen silmin katsoa. Mutta me halutaan puolustaa. Silloin me tarvitaan, jos me tehdään tämä, niin me tarvitaan sinne sekä taistelijoita että kalustoa niille taistelijoille. Ja sitten sen jälkeen se on pelkkää matematiikkaa, että kuinka alas meidän reservi voidaan supistaa ilman, että me joudutaan niin kuin de facto, eli tosiasiassa toteamaan, että me ei enää puolusteta koko Suomea. Ja palkka-armeija ei tämän, ainoastaan jos me ollaan sitä mieltä, että meidän ei tarvitse pahastella puolustaa koko Suomea, niin siirrytään vaan palkka-armeijaan. Ei se sitten enää niin kuin kirpaisi, mutta me halutaan, ja sitten taas, että muutettaisiin toisenlaiseen taistelutapaan, niin mä kysymyksen ajattelisin sillä tavalla, että meidänkin puolustusvoimista niin kuin teknisesti tehtäisiin niin hyvä, että vähempi riittäisi, vai että jatka vaan siitä. Hei, teitä käytetään naisia maanpuolustuksessa Suomessa. Ei, kun teitä käytetään, olette te vapaaehtoisia tai et. Odotan, kerron tämä konsepti. Katso, kun me sekoitetaan maanpuolustus sotilaalliseen maanpuolustukseen. Eli, jos Suomi on kriisissä, meitä on 5,3 miljoonaa ihmistä. Niistä 102 tai 300 000 on sotilaita. Ja ne 5 miljoonaa ihmistä pyörittää sitä yhteiskuntaa, jolloin joka ikinen ihminen on tärkeä riippumatta siitä, kantaako se asetta vai ei. Ja tämä unohtuu tosi usein tästä keskustelusta, jolloin ei naisille tarvitse opettaa maanpuolustuksellisesti sen enempää kuin mitä heille nytkään opetetaan, jos he vaan niin kuin tekevät sitä kriisiaikana sitä samaa työtä. No sitten tämä kriisin hallinta. Tämä on arvotuskysymys. Suomihan käyttää hirvittävän vähän voimavaroja kriisin hallintaan. Me olemme päättäneet, että asevoimien päätehtävä on Suomen puolustaminen ja vain pieni osa on kriisin hallintaa. Ja ruotsalaiset ovat tehneet toisin päin sen päätöksen. Kun te olette politiikassa suuria vaikuttajia aika pian, niin tehän voitte muuttaa tämän myöskin. Mutta toistaiseksi niin kauan kuin tämä tehtäväkenttä on näin päin, että ensisijaisesti Suomi ja toissijaisesti vasta kriisinhallinta, niin meidän organisaatiokin on rakennettu niin, että me olemme ensisijaisesti Suomen ja vasta toissijaisesti kriisinhallinnan puolesta. Ja se kansalaispalvelusajatus, sitä on esitetty. Ja mä en ota siihen sen enempää kantaa, jos sellainen päätettäisiin, että tehtäisiin kansalaispalvelus, niin ei se ainakaan puolustusvoimien vetämää toimintaa voisi olla. Se on ihan selvä. Ei puolustusvoimat ole Suomen koulutusjoukot. Siis ei meillä ole mahdollisuuksia sellaiseen. Me pystytään kouluttamaan meidän sodanajan joukot, mutta joku muu joutuisi kouluttaa muut. Anteeksi, mä huomaan edestä. Joo, on sokea. Onpa vaikea kysymys. Eli jo takarivi ei ehkä kuulosta, että kuinka suuri mahdollisuus Suomessa on suurehkoon tai suureen terroriskuun nyt tai tulevaisuudessa. Kysymys on tosi hankala monestakin syystä. Eli ensinnäkin joissain tapauksissa yksittäinen ihminen voi tehdä hirvittävästi tuhoa. Muistatte kouluampumistapaukset esimerkiksi. Ja silloinhan, jos yksittäinen ihminen näin tekisi ja se olisi terrorisku, niin se voisi olla paha yksittäisenäkin ihminen. Mutta se, että Suomessa aktiivisesti toimisi joku organisaatio, joka suunnittelisi massiivista iskua Suomessa, niin on huomattavasti pienempi kuin missään meidän läntisessä lähialueen valtiossa. Ja siihen on monia syitä, ja vähäisin ei ole se, että suomalainen yhteiskunta edelleenkin on kansainvälisesti mitattuna hirvittävän yhtenäinen. Ja näin ollen, niin mä en todennäköisesti tässä sano, mutta sanon, että se on paljon pienempi kuin muualla. Vaikea kysymys. Jos nyt ei ole enää kysymyksiä, yksi kysymys otetaan Pauli. Kyllä semmoinen kysymys vielä, että kun näin nyt ollaan Kainuussa, niin postaan, niin
mitä mieltä olet komentajana tuosta Venäjän maahantavaista? Kainuuhan on rajaus Venäjän kanssa. Venäjän maanhankintalaista. Jos mä katson sitä teoreettisesti nyt ensin, realismin edustajana, ja mä tykkään realismista, niin kansallinen turvallisuus on valtion yksi tärkeimmistä tavoiteltavista olotiloista, ja jos venäläiset on päättänyt, että kansallinen turvallisuus edellyttää sen, että sinne ei ulkomaalaiset tuosta raja-alueelta maata, niin tämähän on epäilemättä ihan heidän päätöksensä, näin se sitten on. Se, että onko se reilua, että ei ole kaksipuolista, se on sitten ihan eri kysymys. Mutta siis jos tämä venäläisten päätös perustuu kansallisen turvallisuuden ylläpitoon, niin mun mielestä se myöskin on silloin realistisen koulukunnan hyväksymä ajattelun mukaista, ja näin ollen siitä ei ole mitään väärää. Hiukan tietysti sitten voidaan keskustella, että onko se kansainvälisten sopimusten ja aikeiden ja muiden kannalta sitten hyvä juttu näin. Ja, eli henkilökohtaista mielipidettä, mä en voi tähän muuta sanoa, kun muistakaa, että tässä on aina kaksi puolta. On se, että onko se reilu, ja toinen on se, että onko se sen valtion näkökulmasta hyväksi. Suomessahan on tehty päätös, että ostoa ei rajoiteta. Mutta monessa muussa paikoissa on tehty päätöksiä, joilla ostoja rajoitetaan. Ei pelkästään maata, vaan myöskin energiayhtiöt ja muut vastaan. Näin. Kiitoksia. Kiitoksia Juha-Antero Puistolle. Kysymyksistä ja meidän jatketaan keskustelua ja kysymyksiä sitten asianomaisella oppitunnilla tästä eteenpäin.